Se on moro. Laitoin sitten sortsitkin jalkaan. No en mua nyt kyllä näykään näissä kuvissa. Vissiin, käsi ehkä näkyy. Tää on se 90 kansi, mistä meni tota noin... Tai se suli se männän reunus vähän, nakutti. Katon näitä CD-jä. Nyt pitää rapsutella terävällä puukolla pois noin alumiinin jäämät, koska nehän meni tuolla venttiilien väleissä kävivät. Mutta tämähän on teräseetit. Siitä lähtee helposti sinne alumiinit pois. Alumiinit pois. Täytyy vaan katsoa aina sit suuren osin välillä, että ne on lähtenyt kökkäreet kaikki pois. Sama venttiileille. Pakoventtiileissähän tietysti on enemmän sitä. Nää lähtee tästä aika nopeasti näin. Ja jos se ei lähde, niin otetaan jostain toisesta kannesta venttiilit. Mutta tässä on niin piru, tää on hyvä kansi, tää virtas tosi hyvin tuossa. Ja tota noin, sitten ne laitetaan alumiinimöykyt, rapsutetaan pois, venttiili laitetaan takaisin ja tietysti venttiili hieman tahnolla sitten läpätään ne taas tiiviiksi ja katsotaan näillä kireillä jousilla. Se kestää kierroksia. Tääkin on, juventtiili on terästä, niin kuin tähän pako. Tää on rosteria. Tää on sitkeämpää kamaa. Nää on ihan tavallista rautaa kaikki. Mutta sellaisia iltapuuhasteluja. Mä kello on 12:30. Mä en viitti enää tänään ruveta nyt hiomaan, mutta kunhan nyt rapsuttelen noin pinnat puhtaaks tuolla puukolla. Siinä näkyy sellaista pientä sulaneen alumiinin jälkeä. Ja jos ei näistä tule hyvin, niin otetaan toiset kannesta venttiilit ja hiotaan ne. Mutta tässä on niin hyvä muoto, kun mä tein. Kyllä tästä ainakin tulee, mutta kyllä tosta tuntuu. No, aivan sama. Tuli helpotettyä ihan turhaakin. Se on moro.